Moikka moi, Pepo tässä. Haluan näyttää yhden suosikkiominaisuuksistani Windowsista, josta hyvin harva, edes osaavat käyttäjät tietävät. Nimittäin Windowsin eristyksen tai Windows Sandboxin. Sen avulla voit tehdä jotain oikeasta aika päheää. Voit nimittäin sekunneissa potkaista pystyyn tyhjän Windows-asennuksen, jossa voit tehdä mitä haluat, esimerkiksi asentaa sovelluksia. Ja sitten, kun olet käyttänyt sitä tarpeeksi, voit sulkea sen ja kaikki mitä siinä teit häviää. Esimerkiksi tämä on näppärä, jos haluat testata jotain sovellusta, jota et haluaisi asentaa tietokoneellesi, tai haluat asentaa jonkin sovelluksen, mikä sinulla jo on, mutta hieman eri tavalla, ja katsoa miten se toimisi. Tämä eroaa virtuaalikoneesta siinä mielessä, että Windows Sandboxin pystyttäminen on näppäyksellä hoidettu, eli pystyt pystyttämään semmoisen hetkessä. Sinun ei tarvitse ruveta säätämään mitään virtuaalikonetta, etkä tarvitse erikseen lisenssiä tähän. Windows Sandbox tosin vaatii Windows 11 tai Windows 10 Pro-version, eli Home-versiossa sitä ei käytetä. Windows Sandbox on kuitenkin varsin helppo ottaa käyttöön, niin tässä videossa katsomme, mitä sinun tarvitsee tehdä, jotta pääset käyttämään sitä, ja miten se sitten toimii. Ennen kuin asiaan mennään, muista tilata kanava. Tällä tavalla saat lisää näitä videoita YouTuben etusivullesi. Tilausnappi löytyy tuosta videon alapuolelta. Tilaamisen jälkeen harkitse, että napsautatko vielä pientä kelloa, joka siihen ilmestyy. Tällä tavalla saat oikein erikseen ilmoituksen uusista videoista. Kannattaa myös muistaa tykätä tästä videosta. Sillä tavalla YouTube oppii, että näitä kannattaa sinulle näyttää enemmän. Lisäksi muutkin pääsevät näkemään tämän videon, sillä YouTube on valikoi, mitä videoita se näyttää sen perusteella, mitkä saavat eniten positiivisia reaktioita. Mutta lähdetäänpä sitten asiaan. Katsotaan millainen on Windowsin Sandbox. Tässä näemme Windows-työpöytäni ja haluaisin käyttää Windows Sandboxia. Ensimmäisenä se saattaa tarvita asentamisen. Jotta voit Sandboxia käyttää, avaa Windowsin haku ja syötä tänne hakusanaksi ominaisuuksia tai features. Tämä löytää sinulle kohdan ota Windowsin ominaisuuksien käyttöön tai poista niitä. Olen avannut sen tänne taustalle jo. Etsi täältä Windows Sandbox tai suomeksi Windows eristys ja ruksaa se. Jos se on jo ruksattu, kaikki on hyvin. Tämän ruksaaminen ja OK:n hyväksyminen käynnistää sitten tietokoneen uudelleen, kun Sandbox on asennettu. Minulla se on jo tähän asennettu, joten en tarvitse tässä tapauksessa asennusta viedä tämän pidemmälle. Kun Sandbox sitten on asennettu, voit käynnistää valikosta tai haun avulla etsiä Sandboxin ihan vaan kirjoittamalla Sandbox tänne hakusanaksi. Se on samanniminen suomeksi ja englanniksi. Kun Sandboxin sitten käynnistät, sinulla on tässä virtuaalinen Windows pyörimässä Windowsin sisällä, jossa voit tehdä mitä haluat. Tässä Windowsissa on valmiiksi kaikki paikallaan, eli asiakirjoja ei nyt tietysti löydy, mutta perusohjelmat löytyvät ja voit asentaa tänne myös ohjelmia. Kun suljet eristyksen sulkemalla tämän ikkunan, tuhoutuu kaikki, mitä siellä tapahtui, eli kaikki tiedostot ja muut häviävät pysyvästi. Mutta ensi kerralla kun tarvitset sitä, käynnistä valikostasi, etsit vain Sandboxin ja käynnistät sen, ja hetkessä sinulla on uusi, tyhjä työasema avattuna. Windows-eristys eli Sandbox vaatii Windowsin Pro-lisenssin, eli Windows 10 tai 11 pitää olla Pro-versio käytössä, mutta itse tähän virtuaalikoneeseen et tarvitse mitään erityisempää lisenssiä, mikä tekeekin tästä merkittävästi eroavan normaalista virtuaalikoneesta, mitä voisit pyörittää vaikkapa VirtualBoxin tai muun järjestelmän kautta. Lisäksi käynnistymisaika on huomattavasti mukavampi. Mikäli olet virtuaalikonetta käyttänyt, saatat tietää, että sellainenhan ei tässä ajassa käynnisty. Ja tähän ei tarvita edes ihan massiivisen tehokasta tietokonetta. Totta kai virtuaalisointiin pystyminen on edellytys Windows Sandboxin käytölle. Näin toimii Windows Sandbox. Se on erittäin helppo tapa ajaa erilaisia ohjelmia, mitä haluaisit ajaa, mutta et halua tai uskalla asentaa tietokoneellesi. Se on erittäin näppärä käyttää esimerkiksi ohjelmien testaamiseen, tai sitten siihen, että haluat ajaa jotain sovellusta, mikä on jo asennettu tietokoneellesi, esimerkiksi eri tunnuksilla, tai testata sitä jollain eri asetuksella, mitä tietokoneellasi ei ole. Sandboxin sisään voi asentaa nimittäin ohjelmia niin kuin normaaliinkin tietokoneeseen, mutta kaikki mitä sieltä teet katoaa, kun Sandbox suljetaan. Ja se on Sandboxin kauneus. Me voi kiittää ja kuittaa.